niin, nyt ollaan saavuttu sitten Copacabanille. Ja tänään on Full Moon Party. Nyt ollaan menossa rannalle kattoo, että mitä meininkiä siellä on. Oikein kunnon yöelämä sen jälkeen. Nyt ollaan Copacabanilta lähdössä pois. Ja Full Moonien jälkeen tarvittiin pieni kuvaustauko. Nyt ollaan menossa matkalla Bangkokiin ja sitten sieltä tulee vähän vielä lisää tavaraa. Siinä kävi sillä lailla, että ollaan tultu takaisin Bangkokiin. Tultiin vähän kattoo tänne juttuja, mitä jäi aluksi katsomatta. Sillä suunniteltiin vähän alkureissu. Ja nyt mennään mettästään hostelli. Katsoo mihin päädytään. Huomenta vaan kaikille. Tänään on lauantai. Päivän ohjelma on. Ensimmäiseksi talsimme 7-Eleveniin hakemaan kansainvälisen thaimaalaisen aamupalan. Ei se ole kansainvälisen, vaan thaimaalaisen aamupalan. Eli toastin ja jogurttia ja kahvia. Seuraavaksi sitten menemme tuonne kylille, etsimme tuk-tuk-driverin ja lähdemme sellaiselle todella, todella suurelle torille. Sieltä varmaan meillä pöllitään kaikki rahat. Et se on päiväsuunnitelma. Kytykak marketille, vai mikä ihme marketti olikaan? Komeeta meisinkiä. Wow, wow, wow! Siellä lähtee kuljetus tosta noin. Mä en ikinä ollut millään torilla, missä olisi näin helvetisti väkeä. Mä en siis ole varma, että onko tää maailman suurin tori tai jotain toisteksi suurimpia toreja. Me ollaan kierretty täällä varmaan 3 tuntia ja ei olla lähellekään käyty läpi koko mestaa. Tää on kyllä ihan hullu paikka. Syömässä vähän tällaisessa torimeisinkeissä. Otin ankkaa.
uskokaa tai älkää, täällä on muutama liike. Tultiin tänne Lumpiniparkkiin kattelee vähän eläimellistä menoa. Täällä on ihan siistei liskoja ja sellaista nättiä kivaa. Nyt ollaan sitten matkalla menossa tonne Bangkokin Ocean Lifeen, Sea Lifeen, mikä onka. Kattelee vähän liskoja ja näin edelleen. Tultiin tänne Sea Life Bangkokiin katsomaan. Tää on aika upea mesta. Täällä on kaiken näköisiä haikaloja ja kaikkea muuta jännää. On kyllä koko rahan arvo. Bangkok nähty. Nyt lähdetään syömään ihan järkyttävän nälkä ja tuk-tukilla takaisin Khao San Roadille. Nyt täytyy lähteä ihan hirveätä kyytiin meneen täältä. Toi maailman poliisi sai tietoa sellaisen jutun, että meikäläinen on rikkonut 28 vuoden kautta täällä lakia. Meikäläinen on etsintä kuulutettu täällä. En ole käyttänyt kalsareita 28 päivää. Se on laitonta täällä. No niin, nyt ollaan saavuttu sitten koti Suomeen, tänne Härmälään. Ja pääasia, mitä kun olette koti on matkalla, niin on se, että ottakaa ihan saatana hyvä kyyti. Meidän kyyti on tällä hetkellä noin varmaan 2 tuntia myöhässä. Tässä on kiva venailla täällä näin Helsinki-Vantaalla, kun ei ole muuta tekemistä. Mutta onneksi kauppaan. Tuossa vieressä saa hyvää juotavaa ja sellaisia tuotteita, mitä on tuolla ulkomailla vähän ikään. Kyllä. Terve! Se olisi äiti lähetä rahaa -sarja nyt loppu. Olen päässyt tänne takas Suomeen kotiin. Oli erittäin kiva tehdä tuota videosarjaa. Ja jatkossa tuun aivan varmasti tekemään uusia videosarjoja tuollaisista reissuista. Ainakin keväällä on yksi uusi reissu tiedossa. Todennäköisesti sieltä tulee siis yksi videosarja. Ja jos tykkäsitte tästä mun videosarjasta, seuratkaa mun kanava ja yläpeukkua videolle. Kiitos!